niin mainittakoon, että olet Tallinnasta asti tänne tullut ja toimit yrittäjänä, toimittajana ja tietysti runoilijana. Minkälainen on ollut oma tiesi runoilijaksi? Kiitos kutsusta ja hienoa, että on tämä kolmas kirja nyt julkaistu. Ja kiitos Elias. Ja tie runoilijaksi. Ihan lapsesta saakka olen tavallaan, en mä osaa omasta identiteetistäni niin kuin erottaa sitä runoilijaa omasta niin kuin arkiminästä, että se on aina ollut mukana. Muistan jo kirjoittaneeni kotona 9-vuotiaana ensimmäisen runoni. Ja sitten ehkä teininä on sitten niin kuin alkanut enemmän ja enemmän kirjoittaa. Ja just lyriikkaa, että se on ollut luontainen kieli mulle. Mä oon halunnut löytää sitä kieltä niin kuin, ja merkityksiä, semmoisia niin kuin sanojen välisiä merkityksiä ja niin kuin, todellisuutta muokata kielen kautta ja niin kuin ymmärtää kielen kautta. Niin, mitä uutta olet oppinut nimenomaan tätä uutta kokoelmaasi kirjoittaessasi ja työstäessäsi? Tämän kirjan editointi oli erittäin likaista puuhaa, niin sanotusti, että tavallaan mulla on tosi vaikea koskea niihin runoihin, jotka on tullut tavallaan semmoista niin kuin virrassa, niin kuin syntynyt tavallaan intuitiivisella tasolla luonnostaan luomusti ja sitten koota niitä ja alkaa editoimaan ja jotenkin niin kuin, sitten iskee hirveä itsekritiikki ja itsetuho niin kuin tavallaan kielellisesti, että haluaa muokata ja sitten tavallaan on ehkä vaarana, että kadottaa sen, niin kuin sen olemuksen, sen todellisen aidon, mikä on ollut siinä alkuperäisessä. Että on ollut tämmöinen haaste kolmatta kirjaa kirjoittaessa, että ehkä mä oon liian tietoiseksi tullut, että mun pitäisi päästä taas niin kuin ravisteleen tämä vapaaksi. Ja se on ollut se, mitä mä oon oppinut tavallaan, että mun täytyy niin kuin antaa myöskin tilaa ja aikaa. Yeah. No mitkä omasta mielestäsi on tämän uuden teoksen tärkeimpiä teemoja, mitä nostaisit siitä esiin? Mä mietin tätä kauan, kun mä olin koonnut nämä runot ja tiedostamattomasti jollakin tavalla, että nämä on ne. Sitten kun mä lähetin ne sulle ja sitten mä vielä venkslasin, että ei kun otetaan tuo pois ja tää tänne ja näin. Ja mä mietin, että mistä niin kuin tää kirja oikeasti kertoo, että on, että mä en niin kuin ymmärrä. Mutta sitten mä tarvin sitä aikaa ja tilaa ja niin kuin vähän etäisyyttä. Ja sitten sen kautta mä tajusin, että täällä niin kuin tässä runokirjassa kerrotaan vuorovaikutuksesta, että millä tavalla niin kuin ihmiset kohtelee toisiaan, millä tavalla me kohdellaan luontoa, eläimiä, kaikkea niin kuin elävää ja olevaa, että se on ainakin yksi teema siellä. No, miten luonnehtisit poetiikkaasi ja tällaisen lyyrisen kerrontasi sävyjä? Se on aika jollain lailla omin takeista minusta. Sä voit kertoa. se on varmaan aika maanläheistä. Mä en osaa oikeasti sillä tavalla analysoida sitä, mutta maanläheistä semmoista aitoa toivottavasti.
kerrontaa. Joo. No, annetaan yleisö myös tehdä omat päätelmänsä, eli voit sitten lausua runon taikka pari. Joo, mulla on täällä. Joo, sulla on sielläkin. Kirja. Eli. Kirjoitan minusta, miehestä, joka ymmärtää Stalinia, patriottia, tosi venäläistä, jota et tiennyt suudella, kun vaiko tappaa. Siitä ihmisestä, joka on kävellyt kanssasi kaikki Stroomimetsän jäätyneet ja rapaiset polut, heinämaalla, johon vampuurit työpäivän jälkeen ripustavat punaiset viittansa kuivumaan, metalliaitoja vasten, ja leirinuotiot palavat, Koplin sataman valojen rajaamaa rantaa vasten matalikossa. Kirjoitan minusta, miehestä, joka lupasi suojella sinua omilta sanoiltasi, tarpeen tullen. Pitää huolen, ettei sinulta mitään puuttuisi. Sulkea uhmakkaan suusi. Kätkeä sinut jonnekin, mihin pahan käsi ei koskaan ulotu. Minä kirjoitan. Kiitos. Kaikkien sikojen joukosta löysin sinut. Istahdit vastapäätä, semplicemente. Et pyydellyt anteeksi, et pokkuroinut. Naurussasi eletyn elämän pehmeää, sivistynyttä rahinaa. Hymyilit koko ajan, siitä minä pidän. Ja sinun sydämestäsi. Olimme kahden jossain kaukana, missä kaksi sielua risteytyy. Vesi rapisi teltan katosta vasten. Ilma tiivistyi höyryksi ja tarttui ihooni. Jossain soi musiikki. Kerroit, kuinka voisin selvittää juureni, kuinka DNA-spiraali löytää kaltaisensa. Kaikki, jotka kuuluvat yhteen, löytävät aina toisensa. Minäkin sinut. Sitten viimeinen runo. Ihmiselle annetaan paljon, mutta lahjat otetaan aina pois. Niin täytyy olla. Kaikki virtaa. Raha, rakkaus, elämä. Kerro minulle lisää. Uneen voi astua tietoisena. Nyt vain suurin kysymys jää, mitä tapahtuu kuoleman hetkellä. Nauroit ja tartuit minua kädestä. Me voisimme vain nauttia. Ehkä paheemme lyhentää ikäämme 10 vuodella, mutta ilman niitä kuolemme aivan varmasti joko sydänkohtaukseen tai tylsyyteen. Kiitos.